Mut kutsuttiin yhteen tapahtumaan ja sinne piti pukeutua juhlavasti, niin mä päätin, että mä haluan ommella mun mekon itse sinne. Mä aloitin vähän hahmottelemaan, että minkä tyyppisen mekon mä haluaisin toteuttaa, ja mä valitsin väriksi siis tumman sinisen, koska mulla ei ole ollut sitä jossain muussa tapahtumassa vielä. Mä oon aikaisemmin ommellut mun vanhojen tanssimekon, ja mä päätin, että jos mä kykenin siihen, niin mä kykenen kyllä tähänkin. Mä levitin ton kankaan ekana mun lattialle, ja sit mä lähdin laskostaa sitä, eli mä silleen rypytin sitä reunaa. Ja sit mä laitoin nuppinaulat kiinni, jotka pitää tota paikallaan. Nyt mä lähden ommelle ensimmäistä saumaa. Nyt mä oon laskostanut tän koko helman, niin mun pitää ommella silleen, että mä en ompele näiden nuppinaulojen päällä, että mun pitää ottaa se silleen pois siitä ja katsoa, että tää ei mene silleen oudosti ryppyyn mistään kohdasta. Vähän jännittää. Tää on niinku kriittisin osuus tätä koko mekkoa varmaan. Tää näyttää tällaiset blingilta tässä. Kissat on tosi outoja sen suhteen, että jos on joku ympyrä tai joku vaate, niin ne menee aina makaa sen päälle. Mä nyt luovuin mun aikaisemmasta mekkoideasta. Mä kävin ostaa uuden kankaan. Kun mun mielestä tää on paljon kivempiä. Tää on kivempaa materiaalia. Mä otan tästä mun paidasta nyt mitan. Ja siellä kangaskaupassa se myyjä teki silleen, että se otti yhdestä langasta kiinni ja sit se silleen veti. Niin sit kun mä leikkaan tän, niin mä pystyn leikkaa sen suoraan, koska mä näen tossa tommosen viivan. Mulla ei oo silitysrautaa ja mun pitäisi silittää tähän kiinni tämmönen osio. Täällä alla on siis liimapinta ja kun tähän tekee reikiä, niin sit tää kangas ei rupee purkautuu. Niin kokeillaan nyt toimiiks tämmönen suoristusrauta siihen. Ja tää oli kyllä ihme, että mä sain tuolla suoristusraudalla ton liimakankaan pysyä kiinni. Nyt mä vasta tajusin, että tää ois pitänyt olla koko tänä matkana, koska jos mä käännän tän tähän, niin nythän tää sininen pystyy purkautuu. Mut se tulee vaan takapuolelle. Nyt mä ompelen tosta. Ja tosiaan mun kaveri tuli mun luo kylään, ja se on siis vaatesuunnittelija, niin mä kysyin siltä koko ajan apua, ja siitä oli tosi paljon hyötyä. Ja meillä oli tosi hauskaa. Tähän yläosaan mä siis tein reijät molemmille puolille tota kangasta, niin sit mä pystyin laittaa niiden väliin tommosen silkkinauhan ja nyörittää sen kokonaisuuden. Ja tolla mä en tarvinnut vetskaria, koska ton nauhan avulla mä pystyn vähän määrittämään, että kui tiukalle mä haluun sen. Ja mun mielestä nyöritys näyttää muutenkin tosi kivalta, ja tuo tommosia yksityiskohtia siihen mekkoon enemmän, niin senkin takia mä tein tohon semmosen. Ja mä laskostin tän helman ihan samalla tavalla kuin sen mun aikaisemman, jota mä sit päätin, että mä en käytäkään. Niin tässä mä ompelin tuota saumaa. Mun pitää olla varovainen, että mä en vahingossa ompele jonkun nuppineulan päältä, koska mulla kävi siis silleen kerran ja sit toi mun ompeluneula katkes. Mä vahingossa tiputin 2 pisaraa vettä tän mekon päälle ja nyt tossa on tommoset ihan hirveät läikät. Siis 2 pientä vesipisaraa ja ne näyttää nyt tältä. Toivotaan, että se kuivuu jotenkin pois. Kato! Aa, nyt se! Ihan sikakiva! Mä olin ihan silleen, mikä paita sulla on päällä? Siis mä en tiedä, mitä sä oot saanut ton valmiiksi. Oh my god, mulla on nää jutut mun hampais, mut siis toi näyttää tosi hyvältä. Mä mietin aluksi, että mä laittasin tän taakse, mutta tää näyttää tosi kivalta tässä sivussa. Ja sit mä tein silleen, että mä jätin tän vähän löysemmäksi täältä ja sit tästä paljon tiukemmaksi, niin tästä tuli tämmönen kiva muotoinen. Nyt puuttuu enää helma. Oh my god! Tää jalkajuttu tuli siis ihan vahingossa. Mulla jäi tän verran niinku tätä yli, koska mä en osannut laskea oikein. Niin mä mietin, että mä voisin ommella sen jotenkin tälleen, niin sit se näyttää siistiltä. Sit tää yläosa on mun mielestä ihana, mutta mä mietin, että mä tekisin tähän semmosen pienen rypytyksen. Kokeillaan, miltä tää näyttää. Niinku tähän tyyliin. Mä oon niin iloinen, että mä vaihoin tätä kankaa väriin, kun mun mielestä tää näyttää paljon kivemmalta kuin se toinen. Ja nää on siis vielä ihan erillisinä paloina. Ja mä mietin, että jättäisikö mä tän niinku jotenkin tähän. Vai sit laittaisiks mä jotenkin siitä tämmösen lyhyen. Mä jotenkin tykkäsin siitä, että tää menee vähän niinku vinoon. Mä en kyllä tiedä, miten mä käytännössä sit ompelen tän niinku vinoon. Täällä tapahtuu juttui, mut täällä ei nyt niinku tapahdu mitään. Tää on nyt vähän outo kulma kuvata, mut siis tää on ihan liian pitkä täältä helmasta, niin mun pitää vähän ottaa täältä pois. Mä oon täällä nyt leikkaamassa tätä mun helmaa, ja mä pidän mittana tämmöstä vasaraa. Tässä mä ompelin sitä helman alareunaa. Musta tuntuu, että mä otin ehkä vähän liikaa sieltä helmasta tuota kangasta pois, koska tietenkin pitää jättää saumavara, ja se mitä mä en ottanut huomioon on se, että mä tuun pitää korkokenkiä. Ja mä siis kamppailin tosi paljon mun ompelukoneen kanssa silloin, kun mä tein tätä mekkoa. Mulla kesti tosi paljon aikaa, että mä sain noin asetukset laitettua oikeiksi. Elikkä se, että kuinka pitkiä pistoja toi ompelukone tekee. Mun pitäisi lähteä tästä tunnin päästä, ja mä ajattelin vielä lisää tähän mun toppiin tämmösiä helmiä. Ja sit mun pitää saada toi helma jotenkin tähän. Niin mä ottelin kuumaliimalla siis liimaa tähän nämä kaikki helmet. Pelottaa. Tuli paniikki. Tää on niin läppä, että mulla on myös johonkin
hienoon tapahtumaan. Ja mä kuumaliimaan mun mekkoa just ennen sitä. 4 minaa, niin se on tossa alhaalla. Mä ehdin tekee tän erittäin hyvin. Tästä puuttuu 3. Ja tosiaan tänään mä sävytin mun hiuksia. Ja niistä tuli liilat. Tänään kaikki on mennyt niinku ihan sika huonosti. Mut tota, ehkä mä vaan rokkaan näitä liiloja hiuksia. Nyt ei näytä ois niin pahalta. Ai niin, sit vielä se, että tää mekon alaosa on siis yhdellä hakaneulalla kiinni täällä. Et jos se jotenkin silleen lähtee auki, niin mun koko mekko lähtee irti. Tässä on pieni riski. Tuohon liimaa. Sitten laitetaan se vaikka tähän. Ja sit tosta puuttuu vielä yksi. Ja näin. Hei Aini, meillä on tää uusi ajattelutapa, että tapahtuu ihan mitä vaan, niin meillä tulee ole hauskaa. Joo. Meillä on Auroran kanssa ollut plääne yhdessä, ja sit on tapahtunut jotain, ja sit meidän ilta on mennyt ihan pielään. Tänään ei käy niin. Mut mä toivon, että mun mekko ei repää. Ei se repää, mulla on sitä lankaa. Ja mulla on 2 hakaneulaa. Lankaa ja neulaa mukaan. Ja mulla on 2 eri liimaa. Tähän sä ottanut sitä kuumaliimapyssyä mukaan. Ei se mahtunut mun laukkuun, mä olisin kyllä ehkä tarvinnut sitä. Mitä mä mennään jälkeen vessaan vaan kuuma liimaa sun mekkoon? Näytä sun kengät. Kirpputorilta 15€. Mulla on mun vanhain tanssikengät. Kattooks kukaan kenkiä muutenkaan? No mä toivon, että ainakin mun linkkiä joku kattoo. Mä toivon, että kukaan ei kato mun kengät. Mä toivon, että kukaan ei tuu silleen 2 metriä lähemmäs mua. Varmasti joku tulee. Mut sit kaikki silleen vähän vinoon mennet saumat ja vähän lankoja näkyy sieltä täällä. Ja mä käytin ekaa kertaa tommoset sinistä sormusta, jonka mä oon saanut mun mammalta. Ja tosiaan mun kaverin Auroran kanssa me sovittiin, että me molemmat siis ommellaan meidän mekot itse. Ja Aurora oli tehnyt tommosen vihreän, aivan upeen mekon. Mun mielestä se sopi sille ihan täydellisesti. Ja meillä oli ihan superhauskaa yhdessä tuolla tapahtumassa. Ja mä en oo siis pitkäaikaan ommellut mitään, niin tuli tosi hauskaa tehdä tämmönen DIY-projekti. Ja mä haluaisin tulevaisuudessa tehdä vielä enemmän tämmösiä. Ihan pitänyt mitään. No sopii tosi hyvä! Kiitos! Tästä näytti vielä vähän paremmin tätä mekkoa. Ja se oli kiva silleen niinku soluttautua tonne joukkoon. Ja sit jos joku kysyy, että mistä mun mekko on, niin se oli tosi hauska sanoa, että mä oon tehnyt sen itse. Ja että se on vaan kasa hakaneuloa ja kuumaliimaa. Ihanaa, että mulla oli joku syy, miksi mun piti ommella mekko. Sit parasta tapahtumissa on kaikkien snacksien syöminen. Sitä me tehtiin koko ilta. Kiitti kun katsoitte. Moi moi!